Moi. Mä oon Henkka ja mä ajattelin kertoa teille pienen tarinan mun vaimosta, Johannasta. Me tavattiin Johannan kanssa joskus 2007 suurin piirtein meidän kavereitten kautta. Ja jos mä nyt oikein muistan, että se oli jonain yön pimeinä tunteina täällä. Eli Rikalassa. Tai ihan eka kerran me taidettiin tavata täällä joskus tanssyön pimeänä tunteena. Mut me ei varmaan taidettu tuntea silloin ja tää ei kyllä ollut silloin Ipanema. Mä asuin silloin täällä, tossa. Ja sen yhden Viron matkan jälkeen, kun meidän ukko jätti taksin kanssa meidät tohon ja huomattiinkin, että meidän iskät tuntee toisensa, niin sen jälkeen oikeastaan mä oon aina rakastanut sua. Ihan niinku siitä hetkestä lähtien. Sä asuit silloin vielä. Sä asuit täällä. Mut ei me sen jälkeen varmaan nukuttu kertaakaan erillämme, ellei niinku ollut sit jotain reissuja tai jotain. Sitten kun me oltiin hetken aikaa asuttu tossa, niin me muutettiin tonne. Ja se oli meidän yhteinen oma. Sä ilmoitit, että sä haluat ostaa oman kämpän ja mä kysyin sulta, että hei, saaks me muuttaa sun kanssa? Sit siinä sohvan vieressä yksi marraskuinen aamu, mä menin polvilleni ja kosasin sua ja sä menit peito alle piiloon. Sä oot muuten tuolla töissä. Se taisi olla yksi meidän kaveri, ketä sanoi silloin niitten meidän kihlaajasten jälkeisissä bileissä, että teidän hääpäivä on sit 10.7. Ja 10.7.2010 kello taisi olla 15:15. Me käveltiin tosta portaita alas. Ja susta tuli mun vaimo ja musta tuli maailman onnellisin mies. Täällä vietettiin meidän hääjuhlat. Ja muuten juhlat olikin. Muistan, kun teidän pappa jortsas meidän kanssa vielä joskus 12 aikaa yöllä täällä näin. Se oli aivan loistavaa. Meillä on aina ollut tosi hyvä yhteishenki ja sä jotenkin niinku sä täydennät mua ja vaikka mulla on näitä kaikki mieltymyksiä aina uusia juttuja, kameroi, tautoi, nyt viimeisenä näiden videoiden tekoon, niin sä silti tuet mua aina niinku 100%. Se on niinku se juttu, mistä mä niinku sen takia mä niinku rakastan sua kaikista eniten. Meillä on satoja kavereja, kenen kanssa me ollaan tehty tosi paljon kaikki reissuja. Ja ne on ollut kaikki ihan loistavia, koska mä oon ollut sun kanssa. Sitten häitten jälkeen haluttiin oma koti. Ja sitten 31.5.2011 no, saatiin tää. Tää on ollut meidän oma koti siitä lähtien. Mä dikkaan asua tää sun kanssa. Ja sitten 3.3.2013 meille syntyy poika. Joo, heippa äiti! Hei äiti! Siinä se meidän tarina sit varmaan on niinku tollai vedettynä viivat suoriksi. Mä oon tosi huono ollut aina kirjoittamaan tai kertomaan sulle kuinka paljon mä sua rakastan, mut ehkä tää auttais edes vähän siihen. Ja nyt tälleen 10.8.2018 mä haluaisin toivottaa sulle aivan loistavaa hääpäivää. Rakastan sua yli kaiken. Ja toivottavasti sä oot saanut multa niin paljon kuin mä oon saanut sulta. Eli kaiken.